rakas videopäiväkirjani. Tavattiin Jukka Rintala. Ja hauskaa tässä oli se, että Jukka Rintala tuli käymään täällä meidän kotonamme. Me emme olleet valmistautuneita siihen. Ja tää meidän koko kämppä oli siis kun pommin jäljiltä. Siis tää oli aivan sairaan sekainen. Siis tää oli niin sekainen, ettei mitään järkeä. Mutta täällä oli kaikki pyykit ympärinsä. Niin nolon näköistä, siis ruokapapereita ja tyhjiä pulloja, kaikki siis hyi. Tsot, Annia fani, siivouspäivä. No, mä toivon, että Jukka ei järkyttynyt. Jukka, jos kuulet tän, mä oon pahoilla, niin sä teet ihania takkeja. Sori. Tää on tosi lämmin, tää hattu.